itsensä silpomisen huippu. Tämä laulu pitäisi kieltää mielenterveyden nimissä, yleisen ihmisarvon nimissä. Miehellä ei ole kuin yksi ystävä, ja kun tämä on hänet hyljännyt, mies kiittää siitä, että tämä hänet hylkäsi. Ihmistä. Muutama uutinen, muutama omaisten haastattelu. Sen jälkeen kaikki käpertyvät. Pohjimmiltaan jokainen uskoo, että kärsimys on annettua. Raainta on se, että sitä pitää oikeutettuna. Arvet ovat karismaa. Silpominen tai raajojen menetys, sormien menetys viittaa häpeärangaistukseen. Varkaaltahan ne katkaistaan. Kristillinen perinne ilman Kristusta. Tässä on minulle joku ansaittu opetus, josta minun pitää kiittää, jota tämän jälkeen ymmärtäisin, että koska en ennen onnettomuutta tajunnut olla varuillani, kohtalo opetti minut näin, koska asenteeni elämään ennen onnettomuutta oli se kuin oli. Minä opin tästä, tällä minua opetettiin. Sitten tapahtuu ainoa asia, josta yhteiskunnalla ihmiskunnan oman arvontunnon nimissä olisi oikeus rangaista. Ihminen kiittää kärsimyksistään. Miten se, joka työskentelee julmuuksien kanssa, jonka pitäisi olla kaiken nähnyt mies, saattaa mennä niin tolaltaan pelkästään siitä, että hän joutuu tekemisiin sairaalan kanssa. Leikkauksen teki suuri kyky. Koko sairaalakäynnistä ei ole muuta kuin hyvää sanottavaa. Sairaalassa ei ole mitään vikaa. Vikaa on siinä, että se sama välinpitämättömyys, halu varjella itseään myötätunnolta, tieto siitä, että jos ihminen kurkistaa muiden onnettomuuksiin liian syvälle, niin hän menettää jotakin, on siirtynyt tietenkin myös sairaaloiden sisälle. Sodan jälkeen ihminen olisi menettänyt kasvonsa, jos hän olisi sanonut, hänelle tärkeintä on hänen oma etunsa. Miten valtiosta on yhtäkkiä tullut ihmisen vihollinen. Koko valtiokoneisto perustui siihen, että eri tahot ajavat omaa etuaan ja niiden välinen kamppailu, jossa jokainen terve ihminen tai ammattikunta tai yhteiskuntaryhmä, joka muistaa kokonaisuuden, tekee itselleen vahingon ja toimii järjettömästi, kun eri puolueet ovat selvästi kuitenkin sidoksissa johonkin yhteiskuntaryhmään ja sitten astuvat hallitukseen ikään kuin virallisesti edustamaan koko kokonaisuutta, on kansalaisten mahdoton uskoa, että he nyt yhtäkkiä pitäisivätkin silmällä koko kokonaisuutta, koko kansakuntaa, kun yksilö tietää, että jos hän tekee enemmän kuin hänen tarvitsee, hän tekee paitsi tyhmästi, myös ikään kuin jotenkin kehityksen vastaisesti. Ja ihmisen on yritettävä säilyttää pohjimmainen välinpitämättömyytensä, seurattava sivusta omaa elämäänsä ja varoittava sitä, ettei kiinnitä mieltään liian syvästi muiden kohtaloihin, koska kukaan ei kuitenkaan hänen kohtalostaan pohjimmiltaan välitä. Varsovan getosta selvisi 7 hengissä. Ja se, mitä ne kertoo, on, että se muurin ulkopuolella pellolla oli tivoli. Ja samaan aikaan, kun ne savun, kaasun, pommituksen ja kaiken muun keskellä tiesi, mitä edessä on, niin samaan aikaan se tivolin karuselli tai karusellin istuimet menee juuri hiukan yläpuolelta sen muurin. Ja juuri silloin,
kun ihminen niissä oloissa toivoo, että joku edes tietäisi, joku edes ajattelisi, joku edes muistaisi, vaikka kuinka vihaten tai millä tahansa tavalla. Niin juuri silloin ainoat ulkopuoliset, jotka näkee, on karuselli, musiikki ja Tivolin keinunistu, joka vilahtaa siitä yli. Vaikka meidän ympäristö on niin hygieninen, koristeltu ja visuaalisesti niin rikas ja värikäs, ja meidän ilmeet niin iloiset, ja meillä on kaikki, niin mitä muuta tämä vieläkään on? Miksi sitten kohtalon iskemällä ei ole mitään, mihin se voisi tarttua? Mikään musiikki ei tunnu oikealta. Siinä kuuluu ainoastaan kauppa ja sopimus. Ja joku vieras kunnianhimo. Ei ole elokuvaa. Ei ole oikeastaan mitään muuta kuin jostain lapsuudesta jääneitä runon värssiä tai raamatun vertauksia. Kun mä ajattelen esimerkiksi kohtausta, jossa takaaja tai viranomainen tulee asuntoon, jossa on lapsi, ja hänellä on kuitit tai paperit konvehtirasiassa. Ja lapsi istuu katsomassa sitä konvehtirasiaa ja odottaa, milloin se avataan. Sieltä tulee pelkkiä papereita. No siinä kaikki. Tämmöistä kohtausta ei ole. Tai vanha isäntä tai jonkun isä istuu katsomassa, kun pojan kaveri tulee käymään autokauppaa tai tulee tekemään jotain korjausta ja hänellä on mukana tavarat sikaarilaatikossa. Ja vanha vaari istuu odottamassa, että milloin se rasi avataan ja hänellekin tarjotaan. Ja sitten sieltä ei nouse esiin kuin poranterja tai jotakin työkaluja. Miten toista kaikki on kuin niissä tarinoissa, joissa meillä on koko ajan yhteiskunta mukana ja sitten myöskin se absurditaso, kun tähän kaikkeen vertaa sitä, mitä nämä taidehommat joskus ovat olleet. Niin Siperiassa oli saksalainen sotavanki, joka valmisti itselleen puusta pianon, joka tietenkään ei soinut, mutta siinä oli kaikki ne palikat. Ja sillä se soitteli Schubertia ja Schumannia, jota kukaan muu ei kuullut kuin hän itse. Ja jotenkin toivoisi ainakin, että tämä selvisi. Sodan jälkeen kävi ilmi tämmöinen tarina. Kun natsiperhe muuttaa, juutalaisilta takavarikoituu huvilaan Berliinin esikaupungissa, niin yhdestä huoneesta löytyy juutalaislapsi. Joko se on myöhästynyt tai jätetty. Ja sitten tämä perhe isän tietämättä pitää sen hengissä koko sodan ajan, vaikka se on julmasti rankastava rikos. Pakolaisperhe ei saa turvapaikkaa, vaan häädetään maasta. Ja sitten se päättää jättää yhden lapsensa tänne parempiin oloihin. Varastaa toisen perheen lapsen, saman kokoisen, niin että lukumäärä pysyy samana, ja jättää oman lapsensa Suomeen. Ja tämän yksin tänne jätetyn lapsen tarina oli sitä. Jostain syystä on paljon helpompi kuvitella eläin ihmisen tilalle. On paljon helpompi eläytyä siihen, miltä hän tuo näyttää eläimen silmään, mitä eläin tuossa tuntee. Ja itse asiassa tuntee jotain inhimillisempää. Voisi kuvitella storia, jossa lehmä on vajonnut suohon ja ihminen käy syöttämässä sitä. Pitää lehmää suossa ja syöttää sitä. Ja ei itse asiassa mitään muuta. Lintuutusta tietenkin voi ajatella sitä, että kurki on niellyt rupisammakon ja oksentaa sen. Sammakko tipahtaa jonkun päähän. Tai helikopterin ilmavirtaan joutuu pääskynä, joka lentää lokkiparveen, kurkiauraan. Ja se lokki tai kurki, jonka se on törmännyt, tipahtaa sitten lapsen päähän ja niin edelleen. Mutta mun täytyy tunnustaa, että näissä kaikissa jutuissa on takana se 1001 yö tarina.
jossa kotka, kynsissään käärme, lentää pihan yli. Kotka puristaa käärmettä, jonka suusta tipahtaa myrkkypisaroita semmoiseen maitovatiin, jota palvelija kantaa juuri pihan yli. Vieraat odottaa sitä maitoa, ja kun ne juo sen maidon, ne kuolee siihen myrkkyyn. Ja 1001 yössä se moraali on niin, että siinä kysytään, kuka oli syypää. Palvelija, joka toi sen maidon, isäntä, joka on lähettänyt palvelijan hakemaan sitä maitoa, vai ne, jotka itse joivat sen. Ja sitten päädytään siihen tulokseen, että kukaan ei ollut syypää, koska niiden elämä oli juuri määrätty sen mittaiseksi. Nyt kun katsoo meidän maailmaa, niin mitään tällaista ei tapahdu. Kaikki onnettomuudet on turhia, vaan elokuvissa niihin sisältyy tavalla tai toisella joku kansan vapautus, tai niihin sisältyy joku taloudellinen kauppa, joku vakoilu tai joku onnettoman ihmisen yhtäkkinen nousu suuruuteen tai moraaliseen vimmaan. Sitä, että olisi turha, tarpeeton onnettomuus. Sitä, että todettaisiin, että Jumala on, mutta sen nimi on sattuma. Se, mitä mä nyt tahtoisin juttujen olevan, olisi se äkillisyys, turhuus, tarpeettomuus, joka kaikessa nykyään on se karmein. Ihminen juoksee ratikan vieressä, koputtaa oveen, tarttuu hiastaan kiinni, putoo ratikan pyörän alle ja käsi poikki, jalka poikki. Eikä se hetki, jolloin se ajattelee, minkä takia minä siihen lähdin, miksi mä oon odottanut seuraavaa, koskaan palaa. Kaikki muistamat Vajakosken runon, jossa kuolemaan tuomittu on ottanut tehtäväkseen mainostaa kaakaalta. Tällä hetkellä tuntuisi aivan mahdolliselta, että joku huonomaineinen yrittäjä pakottaa tai uhkaa paikkakunnan kirkkoherran joko lahjoen tai väkivallalla sisällyttämään saarnaansa mainoksen omasta yrityksestään tai parantamaan sen asiakassuhteita. Se ei koskaan ole rikosta, jonka muoto olisi miksi tämä. Miestä vastaan tulee nuori nainen, joka yhtäkkiä huutaa: siinä sinä olet, josta minä näin sen unen. Jossa me menimme tuonne ja siellä oli. Sitten mies huvittuneena katsoo, mikähän ansa tämä on. Lähtee nuoren naisen kanssa kulkemaan, jos nainen on sanonut, että unessa on nähty lompakko. Sieltä löytyisi juuri sellainen lompakko. Mies huvittuu ja pitää sitä sattumana ja kysyy unta eteenpäin. Ja nuori nainen kertoo, että sitten he unessa menivät hotelliin, jossa heidän nimellään tai sillä ja sillä nimellä oli tilattu hotellihuone. Asettukaa miehen asemaan, hän tahtoi vielä nähdä mitä sen jälkeen. Hotellihuoneen jälkeen tulee vielä unessa sellainen ja sellainen kauhea mutka, joka unessa on ennustettu päättyväksi hyväksi. Mistä löydätte miehen, joka ei uskoisi tähän uneen? Juttuissa murhan tai